Tässä videossa käydään läpi myynnin, ostojen ja kirjanpidon puolen profiili- ja roolivaihtoehdot ja niiden vaikutus NetVisorin käyttöön. Kun henkilöllä on oikeudet ohjelmaan, hänen profiilinsa ja roolinsa muokataan sen mukaan, mikä hänen tehtävänsä on yrityksessä. Rooleja ja profiileja pystyy muokkaamaan henkilö, jolla on käyttäjähallitsijan tai tilitoimiston pääkäyttäjän rooli. Profiileja ja rooleja pystytään muokkaamaan painamalla yrityksen nimeä ja valitsemalla alasvetovalikosta käyttäjät ja roolit. Ohjelmistossa on käyttäjille valmiiksi luotuja profiileja ja rooleja. Jos vain mahdollista, niin olisi hyvä käyttää näitä. Muokatut oikeudet ovat mahdollisia, mutta vaativat aina käyttäjäkohtaisen testauksen. Käydään nyt läpi valmiit profiilivaihtoehdot. Ei oikeutta profiililla. Käyttäjällä ei ole oikeutta myynti-, osto- tai kirjanpidon osioihin, mutta tätä voidaan käyttää esimerkiksi silloin, jos käyttäjän on tarkoitus vain kirjata tuntinsa ohjelmistoon. Kaikki oikeudet profiililla. Käyttäjällä on pääsy kaikkiin osioihin. Huomaathan, että niin tässä kuin muissakin profiileissa esimerkiksi erilliset res-kontra-oikeudet määrittävät, mitä toimia käyttäjä saa tehdä. Res-kontra-käyttäjäprofiililla käyttäjällä on oikeudet myynti- ja osto-osioihin, kun taas ostores-kontra-käyttäjällä on oikeudet vain osto-osioon ja myyntires-kontra-käyttäjällä vain myyntiosioon. Selausprofiililla käyttäjä näkee kaiken, mutta ei pääse tekemään minkäänlaisia muokkauksia ohjelmistoon. Yrityskäyttäjäprofiililla käyttäjällä on oikeudet kaikkiin osioihin, paitsi vain lukuoikeus kirjanpidon perustoimintoihin ja tuloveroilmoittamiseen. Käydään seuraavaksi läpi kaikki valmiit roolivaihtoehdot. Käyttäjähallitsijan roolilla pystytään hallinnoimaan yrityksen käyttäjiä ja palveluita. Yrityksen pääkäyttäjä voi antaa kirjanpitäjäroolin, mutta ei käyttäjähallitsijan roolia. Tilitoimiston pääkäyttäjän rooli on tilitoimistolle kuuluva rooli. Tällä roolilla voidaan antaa käyttäjähallitsija- ja kirjanpitäjärooleja, mutta ei tilitoimiston pääkäyttäjän roolia. Tällainen rooli voidaan luoda vain NetVisorin helpdeskin toimesta. Kirjanpitäjän roolilla voidaan tehdä vaativampia kirjanpidollisia toimenpiteitä yrityksessä, esimerkiksi lähettää valvontailmoituksia, poistaa laskuja ja tositteita, tehdä ALV-ohituksia ja niin edelleen. Tilintarkastajan rooli on tilintarkastajille tarkoitettu erityisrooli. Tämän antaminen tehdään joko NetVisor helpdeskin tai tilitoimiston pääkäyttäjän toimesta. Tilintarkastajan roolilla pystytään merkitsemään vahvistettu tilinpäätös tilintarkastetuksi. Mikäli mikään näistä valmista rooleista ei käy, voidaan käyttäjälle luoda muokatut oikeudet. Muokatuissa oikeuksissa voidaan hyvin tarkasti määritellä osio- ja toimintokohtaisesti erilaisia oikeuksia. Käydään läpi esimerkkejä erilaisille käyttäjille tarkoitetuista profiileista ja rooleista. Yrittäjälle tai yrityksen johdolle voidaan antaa esimerkiksi yrityskäyttäjäprofiili ilman erityisroolia, jolloin käyttäjä pääsee muun muassa katsomaan avoimia myyntilaskuja ja ajantasaisia raportteja. Ostolaskujen tarkastajalle voi esimerkiksi antaa ostores-kontrakäyttäjäprofiilin ilman erityisroolia ja erillisissä res-kontra-oikeuksissa tarkemmin määritellä näitä oikeuksia. Vastaavasti myyntilaskutuksesta vastaavalle henkilölle voi antaa myyntireskontrakäyttäjäprofiilin ilman erityisroolia ja reskontaoikeuksissa määritellä esimerkiksi näkeekö käyttäjä tuotteiden hankintahintaa. Kirjanpitäjälle voi antaa esimerkiksi kaikki oikeudet profiilin ja kirjanpitäjän erityisroolin.